And we are back. Ja tuolla tosiaan Big Antesissa niin edelleenkin tuo 11 pelaajaa mukana. Iso blindi on 1000 chippiä, joten tuolla on vain yksi pelaaja nyt, joka on alle 10 big blindia. Se on nimenomaan tämä Supernova Nitti tässä. Joten tuossa nyt voi vielä kestää jonkun aikaa ennen kuin finaalipöytä alkaa. Jos me sinne asti päästään. Markus huomauttaa, että täällä tämä I Want More Head on Suomesta. Se on totta ja toivottavasti se ei kyseinen henkilö näe tätä striimiä. Tätä Zooleta mienten kuralla ryöstä, kun se on kerran kerrasta puolustanut tossa noin. Tietysti se, että sit kun tulee joku blokkerimainen käsi edes, niin voisi lähteä ryöstään SBltä, jos se tulee kylkeen, niin sit vaan raakasti showee. Minä otan tässä kyllä tämän potin nyt saman tien haltuun. Täällä sovetaan. Kolmatos BB diippinä minulle tossa vitosparinkin voi sovee. Itse asiassa minitys varmaan riittää, tuossa vaikuttaa tiukalta vihulta. YouTubesta kattonut nyt tänään jo tosi paljon noita air traffic control conversations, missä on oikeita nauhoitettuja keskusteluita lennonjohtotornin ja pilotin välillä. Aika hyviä sinänsä, kun ne on kaikki aina englanniksi, niin tai siis ne on jo Amerikan lentokentiltä nauhoitettuja, mutta hyvää matskua ollut kyllä. Vähän siinä S8 viittii kuin kopata. Ja vielä kaksi takana. Jos olisi antet, niin sitten se varmaan puskisi vähän löysemmin ja minä voisin koppaa. Tosi hyvin alkaa pysyä kartalla noista niiden niin sanotusta koodikielestä, mitä ne puhuu sinne lentäjille ja lentäjät puhuu lennonjohtajille. Ja se on kyllä, siellä on kyllä kaikenlaista aksenttia seassa, kun siellä on kaiken maalaisia lentäjiä. Niin joutuu oikeasti niin kuin kuuntelemaan, että mitä ne sanoo, mutta siinä on kuitenkin tekstitys sitten, niin ne on hyvää harjoittelua. Turnauksen pienimmät stackit, just tää Custom K ja Trekan edelleenkin tässä molemmat minun oikealla puolella. Itse asiassa I Want More Head on just hävinnyt potin ja valunut. Eli kaikki nämä kolme minun oikealla puolella on turnauksen pienimpiä stackkejä. Siellä on Trekani nyt Allinissa S10 ja Zoole ottaa S9. Splottiinhan se menee.
nyt ei saada mitään koppauskättä nyt isolle blindille, kun tässä on kuitenkin kolme tyyppiä, jotka voi showea sut laitisti. No okei, tää Trekan ei välttämättä showea laitisti, mutta silti. Silti suomalainen paiskaa sitäkin sisään. Toivotaan, että jompikumpi näistä nyt koppaa sen. Siellä oli hieno pätkä se yksi, jossa lennonjohtaja tiesi, että oma tyttöystävä on yhdessä koneessa, joka tulee lentokentälle, ja pyysi kapteenilta, että saako kosia, ja kapteeni ihan yhdisti sitten matkustamon lennonjohtajan, ja lennonjohtaja siinä sitten kosi. Toki se taitaa olla vähän laitonta. Supernova Lies tuolla painaa. Minä luulen, että se osaa kyllä ehkä painaa sen verran löysästi, että minä voisin tällä S4-suitilla koppaa aika hyvällä. Tai aika hyvissä ollaan riidin suhteen. Mutta sitten on välissä tietysti ikäviäkin niitä keskusteluja, että siellä on joku hätätilanne ja lentäjä pikkupaniikissa siellä. Yksi keskustelu oli aika karu, kun lentokone oli jossain monessa kilometrissä tuolla taivaalla. Ja ohjaamo on yhtäkkiä ohjaamo ilmeisesti tuli reikä tai jotain, että sinne alkoi ilma päästä ja happi katosi. Ja lentäjän puhe alkoi sitten. Lentäjä julisti hätätilan koneeseen ja co-pilot oli jo pyörtynyt ja lentäjän puhekin oli silleen, että I have no control. Ja siinä oli varmaan vähän lennonjohtajalle jännät paikat. Mutta se tilanne päättyi myös onnellisesti siinä mielessä, että sitten kun kone laski vähän korkeutta, niin saatiin happea takaisin ohjaamoon. Tuolla painettiin 7 pari 15 pb syvänä ja nappi herää rouvilla eikä päästä ohitte. Täällä on blindit just noussut, meillä on S-jätkä offari. Mä luulen, että tonkin voi. Paino. Tää on kyllä vähän taas sellainen tilanne, mistä en ole ihan sata varma. Noniin, no se meni foldin. Mut mä olisin kyllä painanut tuon. Just se, että kun ei ole anteja mukana, niin onko toi liian iso stäkki, liian löysä painaa. No niin, finaalipöytä. Eli 9 pelaajaa jäljellä ja ollaan tällä hetkellä siellä 6. Ja $58.80 ollaan jo varmistettu. Ja 20 big blindin stackillä mennään. Ihan ok stacki vielä. Ensimmäinen käsi finaalipöydässä ja tosi tiukka tää Supernova painaa, niin me luulen, että tällä on nyt tosi vahva käsi tässä. Jotenkin minusta tuntuu, että se ei ekaa kättä finaalipöydässä noin aikaisesta lähtisi survomaan, millä sattuu. No S9 siellä sitten vaan oli kuitenkin. S10 koppaa ja ensimmäinen putoaja on tosiasia.
Täällä me painettiin S10 sisään ja isoplani maksaa S-femmalla ja vetää ohitte. Ja me pudotaan sieltä. Kyllä me lähden, mulla on 19 big blindin jäljellä, niin me lähden ihan vaan shoveemaan tän. Tääkin on vähän varianssikas siinä mielessä, että takana on noin monta ja toi vaikuta mitenkään sekopäiseltä, että sielläkin on aika tiukka range varmaan, mutta paljon fold rangeja tietysti myös. Hei, meillä on taas tilaa, joten voidaan ottaa seuraavaa turnausta, tai siis sittaria. No, kurkataan nyt turnausvalikoimakin, onko täällä mitään hyperia alkamassa? Ei ole, joten... Ja meillä on $28.12 kassaa käytettävissä, niin sitten me tehdään niin, että otetaan sittari. Tosi iso potti, soolee menee kuninkailla ja täällä C. Gordoni vetää S-rouvalla ohitte, joten sieltä taisi tulla uusi chipliidi. C. Gordonista vai eipäs tullutkaan. Kolmanneksi vasta meni, chipliidillä on 88 kiloa merkkejä, se istuu tuolla. Täällä on nyt kuitenkin kolme pientä stäkkiä alle 10 big blindissa, niin koitetaan välttää nyt isompia kolisteluja noihin isoihin stäkkeihin. Pikkustakin puskee joka kädessä, mutta kukaan ei herää ilmeisesti millään maksukelpoisella. Joten pikkustakin vähän kohentaa asemiaan. Suitilla kyllä, jos vaan tulee kipattuna. Sit sieltä herää S-jätkällä vihdoinkin kaveria. S10 on pulassa, mutta
splittiinhän se menee. Täällä päästä S-jätkä vastaan, Rova-jätkä vastaa S4. Ja Rova-jätkä vetää siellä suoran. Kun ei antaja vielä mukana, niin kyllä me irrotaan vielä kakkoskutosoffarin tossa. Ja yksi tikki on Suomesta, lähtee limppaamaan, mutta tässäkin vähän sama juttu, että ei ole antaja mukana, niin voidaan vielä foldaa ja yrittää saada parempi tilanne, missä survoa. Tää hyvolli on tosi tiukka. Tiukka kaveri ollut, niin me tai S3:senkin jopa näin pillästä, kellä foldaa vaan tosta. Toinen kutoskakkosoffari tulee tonne. No nyt päästään täällä painamaan rojut ränniin. S8:lla tää on vähän siinä ja siinä 13 pp syvänä, kuitenkin tuntematon painaa. Mitään tänkin vaan foldata. Köllikympillä tos poikki. Sitten vielä seuraavaa. Me saadaan vielä kaksi tuommoista $8 sittaria auki. Mukavasti tehty tältä kaverilta, että eristi ton gatkyn pois tuossa kutosvitosella. Oltiin hyvissä siinä koko ajan, mutta sit käy kylmät ja kaveri vetää kutosvitosella suoran. Mut seuraava sittari on jo rekisteröity, joten sitä odotellessa. Täällä painettiin S-rouva ja kunkku rouva ottaa kopin ja holdataan ja sieltä tuplat. Kuningas 10 offari, niin siinä, nyt kun ei ole anteja ja 6 big blindi mitään folda, suittarina voisin painan. Alhaalla keskellä jätkäysi suitti meni kippiin. Okei, se meni taas varmaan autopilotilla, joo. Sen olisi voinut painaa. Mites toi kunkku 10 offari, olisiko se pitänyt painaa? Onko se just siinä rajalla? Rouva 8 suittarin
muistaakseni pysty painamaan. Ja no niin, nyt tuli antetkin ja blinditkin nousi, joten sinne vaan. Täällä antaa meksikolainen actionia meille, niin me ei haluta enää hirveästi lähteä tossa riehumaan. Tossa voidaan painaa heristää toi custom call meitä vastaan. Siellä oli S6, flopataan toi rouva ja sieltä mukava potti himaan. Ei ihan suoraan, meillä on tämmönen norjalainen suora. Ja tuolla rouva kasilla käy huonot. Ja viimeinen turnaus rekisteröidään tosta noin. Kunkku kymppikin olisi pitänyt siis painaa, vaikka olikin offari. Alrighty. Tääkin on vähän siinä, että täällä on 8 BB ja 3 BB stäkin. Tota vastaan mulla ei välttämättä ole hirveästi kippiosuutta edes, niin me vaan foldaan. Ja sit tossa on toi iso stäkki vielä välissä. Tulee tablettipelaajalta limppi 6 BB stackillä, mutta tässäkään ei ole vielä antet mukana, niin foldataan nyt vielä. Sitten meillä on kymppipari täällä finussa. Tulee isolta stackiltä reissu. Reissu, joka on inhottava, koska meillä on 73 kättä ja ton 3 betti on noin pieni, mutta kymppi pari minun mielestä, niin ei oikein 17 BB diippinä viiti foldaakaan, niin painetaan. Flippihän se on, ja tää on rahakas flippi, joka tulee turpaa, joten se oli siinä. Ja sieltä tuli siis meille 83 ja 30. Tässä kölli painetaan, vitos pari painetaan. Ai ai, kyllä käy hyvät. GB Mantis herää tuolta rouvilla takaa ja me saadaan setti. Käy kyllä todella hyvät. Ja oli vielä aika lähellä tuota kuplaa. Minä edes itse asiassa huomannut, että kupla oli noin lähellä. Tuossa lähden minittään kakkosilla. GB Mantista vastaan varmaan olisin, tai siis olisin foldannut kyllä. Mutta jos toi IM olisi tosta painanut, niin sit mä olisin kyllä maksanut. Harmillinen finaalipöytä flippi koitui kohtaloksi. Paistikkaalta, niin lyödään isosti. Päästään kymppejä vastaan olin.
Kojakki 15 pp dippinä minä vielä foldaan ton. Meillä on kassaa käytettävänä 4 ja 12 minun laskujen mukaan. Sieltä tulee Very Shove. No 29 kättä ja me jo yhden 4 petin siltä nähnyt, niin kai me joudun ottaa. Flippihän se on ja sekin tulee turpaan. Noin. No sitä minä lähinnä tuossa kymppiparilla mietin, että ollaan neljänneksi suurin stäkki ja tota... Katsotaanpa vielä toi kassa, eli 69 ja miinustetaan nämä voitot. 7 miinus 3.3 on 4 ja 12. Joo, otetaan vaan hyper yhden dollarin ja 2,5 dollarin turbo. Käytetään, tai sanotaan, että maksimoidaan tämän touhu. Täällä ollaan nyt kuplassa. No ei ollakaan, itse asiassa on jo puhjennut. Tää on 1000, tai siis 1 kilon guaranteed tää turnaus täällä vasemmalla alhaalla, mutta siinä on melkein 10 kiloa potissa. Pikkasen niinku extra. Täällä on taas tää, että tää Juga ei russia, vaikuttaa vaan niin sekopäältä, että vaikka tää on aivan hirveä potti, mut mie jätkistä vaan irti päästä. Ja siellä oli sorsat, joten GG. Annaisi tolle kaverille paistimerkki. Siinä on nyt sitten illan viimeiset turnaukset. 1 dollarin hyper ja 2,5 dollarin turbosittari. Molemmat 180 pelaajan. $62 jäi kassaa, joten se saa varmaan jäädäkin. Seiska parimmin vaan shoveen tossa suoraan. Ei voida set mainata, niin heitetään neloset vaan pakkaan. Täällä on nyt täällä vasemmalla alhaalla jo rahoilla $15.48 on varmistettu. Toistaiseksi rahastuksia meillä on aika tarkkaan satku.
vaikka tossa tuli toi kolme big blindia vaan tuolta ja kaikki nämä maksoi, niin minä en silti lähtenyt tuota kutaria ylikortteja maksamaan tuossa, koska se oli niin iso osa meidän stackista toi betsi. Ja sitten tota, jos tulee ruutu, niin voisi olettaa, että siellä on sitten ruudut sellaisia joskus kuolleita autteja niin sanotusti. Täällä on Supernova J, joka myös vaikuttaa tosi tiukalta 200 käden otannalla. Mutta propsit siitä, että siellä on Carl Pilkingtonin naamakuva tuolla avatarina. Jos joku ei tiedä, kuka on Carl Pilkington, niin kannattaa ottaa selvää. Blindit nousee hyperissä, antet tulee mukaan ja meillä on S-kuningas 11 BB diippinä. Toisin sanoen ei muuta kuin sipsiä keskelle. Tuolla myös mennään alliniin. S-kuningas vastaa S-kutonen ja nyt ollaan S-kuninkaalla hyvissä. Sieltä arvokkaita merkkejä lisää. Jos toi ei olisi maksanut, niin minä olisin todennäköisesti shovenut tässä ja eristänyt itteni tuota vastaan. Mikä kuitenkin vähän riskiä olisi, mutta olisin kyllä varmaan sen tehnyt. 4 BB-stäkki vai sove UTGs tossa, niin siellä on tarpeeksi usein kaikenlaista hassuttelua. Taas limppailijoita, niin mitään sovetan kolmosparin myös. Täältä tulee yllättävä check-reissu tähän floppiin, niin mitä vaan folda. AK vastaan KJ vastaan JT. Ja siellä AK:lle menee potti. Se oli siinä. BB 16 BB. No jos me foldaa vielä ton. En tiedä, olisiko tuossa ollut semmoinen spotti, että olisi voinut lähteä minreissaan ja foldaa tätä kaijua vastaan, mutta sit maksaisin tätä kassakisleä vastaan. Ehkä noitakin vastaan olisi saattanut joutua. Sitten meillä on ylikortit. Lähdetäänpä lyömään tuohon. No, minireissuun en tuu foldaamaan, joten otan siihen vaan maksu.
turniin tulee tommonen lievä scarecardi, mutta kaveri jatkaa siitä huolimatta lyömistä, niin kyllä me tohon vaan foldaan. Markus laittoi, että on yhdessä samassa sittarissa mukana näköjään. Ei ainakaan näkynyt vielä samassa pöydässä. Tosi tiukka vihu kylläkin. Taisin kylläkin ottaa tuossa maksun. Tää on vähän siinä ja siinä, mutta koska toi on niin tiukka vihu ja se avannoi aikaisesta, niin oletan, että siellä on tosi tosi vahva range. Joten sit jos me napsutellaan... Jos me napsutellaan, niin me saadaan suht usein stäkkiä keskelle. No, tilanteesta tuli vielä parempi, kun toi online guy maksaa tuolta myös, mutta setti menee hutiin. Tässä jätkään käy vähän huonot siinä. Mitäs meille nyt jää? 6 big blindia about. Kutosen mies survon, jos tulee kipattuna, joo. Megalomania vaikuttaa taas sellaiselta pelaajalta, että se ei hirveästi tykkää kippailla. Rouva 7, suittarina painasin, tai offerina vaan foldata. Ja minä luulen, että tässä me mennään sisään. Mitäs tuolla nyt? Hänkerin. Meinasin ottaa maksu, mutta toisaalta maksaminen on siinä mielessä vähän ikävä, että täällä on takana näin pieni stäkki. Ja sit taas keskipositiosta, no joo, sit tulee avaus, niin eipä hän tarvi miettiä. Mie en lähde ihan näin tätä kättä sovemaan, kun täällä on kuitenkin 3 takana. Pudotaan 5 big blindiin, mutta 4-5 offaria mien vieläkään paina. Täällä flopataan värinveto. Äskeisessä kädessä siellä oli kärki kiinni 10-6 ja meillä oli S-kuningas värinveto elossa ja ylikortit elossa. Värinvetohan se sieltä sitten napsu. Taas tässä ihan vaan checkbackia ja riveröidään rouva, mutta ei me tässä ruveta maksamaan.
äkillistä. Ja jäs, meillä tässä on vähän yli 12 big blindia, mutta miettään, kun ei ole antaja mukaan, niin S10 offaria vielä painaa. Ypourgos vaikuttaa fisulta. Toivottavasti se ei mene poikki vielä tuohon käteen. Jätkäysi suittari korpisoturin mukaan voisi painaa aina, mutta minä nyt taas foldasin, kun mulla on vielä 12 pb:tä eikä ole anteet mukana. Vitosoffari joudutaan foldaamaan tosta isolta. Hyppourgosin käsi nähtiin tossa ja se limppasi UTG:stä jätkä 8 suittarin. Eli ei vaikuta mitenkään huippupelaajalta. Shove 9 bb diippinä, niin itse asiassa blindit on noussut, joten ei ole sitäkään. Tarkoittaa sitä, että minä eristän itteni sitä vastaan. Toi on kyllä vähän siinä ja siinä. Kyllä minä taidan ottaa ton. Se oli siinä ja siinä, mutta ollaan nyt vähän huonoissa. Kärki, niin me lähden liidaan tänne, siellä saattaa nyt olla aika paljon vetokäsiä, miltä saadaan value. Ton me taidaan shovee. Tuolla mennään poikki. Päästään Kalle 10 vastaan mukavasti oli niin tuolla. Mutta menee splittiin. Ja täällä tää aiempi potti oli vitosparilla niin kuningas 8 vastaan. Flippi, joka sit hävitään. Nyt siellä on tosi iso stack isol blindilla, mitä lähtee vaan minittään tän S10. Ja 14 pb stack shovee tosta välistä, niin tää pystytään vielä foldaamaankin. Foldaan kolmas parin, kun takana on vielä aika monta toimimatta ja tällä alkuperäisellä shovella 13 bb syvänä, niin on rangessa parempia pareja kuin meille ja muu aika sit joudutaan flippaamaan. Täällä ollaan vielä elossa. Käytiin 304 big blindissa, mutta sieltä ollaan maagisesti päästy vielä nousemaan ja blindit kuitenkin taas nousee, joten ei meillä nytkään ole 10 big blindia edes.
Kid Poker ottanut pöydän vähän haltuun tässä. Napsuttelee joka potin nyt himaa. Ja jos se nytkin painaa, niin kyllä me meen kuningasrouvalla. Samoin tätä Ypourgosta vastaan meen. S9 offaria mie nyt en shovee vielä. Vielä, koska suittarina olisi ollut helppo shovee, mutta offarina taitaa olla aika rajatapaus. Rouvalla blindit ja antet ja siellä pysytään sitten 12 big blindissa. Kuuden pelaajan päässä rahas jatkit täällä vasemmalla ylhäällä. Täällä on 50 pelaajaa jäljellä. Me ollaan siellä jo $28.07 varmistettu. Sieltä pyydettiinkin just lobbyä näkyviin, niin pannaan se tonne. Nyt ollaan jo tasan $30 varmistettu sieltä. Toisin sanoen meidän pitäisi jostain repii vielä 70, että päästäis breikkiin. Sitten tulee kyllä herkulliseen paikkaan kuninkaat. Tai no, voisi olla herkullisempikin paikka siinä mielessä, että nyt ollaan lähellä rahasijoja ja neljän pelaajan päässä rahoista, mutta kuninkailla mennään ilman muuta ja muuta ilman. Siellä on S8 vastassa, ollaan hyvissä. Holdataan ja tärkeät tuplat, vähän ylikin tuplat. Tuosta voisin avata taas sitten lobbyn tänne alas. No itse asiassa laitetaan tonne. Niin. Nähdään tuossa nyt sitten reaaliajassa toi pelaajien määrä. Siinä tää paisti ottaa vähän merkkejä. Tää Kid Poker vaikuttaa todella laajalta puskialta. Mulla taisi olla oranssi agrolle pelaajalle merkki, niin pannaan se.
Jätkäkymppi offari mie kyllä shoween, jos tulee kipattuna. Mie vahvasti kylläkin epäilen, että ei tuu. Tuli sittenkin, joten sillä mennään. Ja nyt ollaan sitten tarkalleen ottaen kuplassa tuolla vasemmalla ylhäällä. Joten siellä jännätään, että päästäänkö rahoille vaiko eikö. Painan tän S6-soffarinkin, jos tulee näillä actionilla. Sillä on isolla planilla toi Kid Poker ja ketä vastaan en oppu tuommoista turnauksesta pihallekaan. Tulee semmoista actionit, että kyllä me kutosparista vielä pystyn irti pääsemään. Täällä ollaan rahoilla nyt täällä vasemmalla ylhäällä. Jee jee, min cash. Superhelppo pusku tulossa, jos tää tulee meille asti kipattuna. Lagipiikki pyörähti tossa näköjään Starsilla. Toivottavasti saan sovettua nyt tän kunkkurouvan painoin ainakin nyt shovea. Tai toivottavasti lagipiikki ei tullut minun lähetykseen. Ei ainakaan yhtään pudonnutta freimiä näy. Mut Stars rupesi nyt yhtäkkiä jumittaa ihan tosissaan. Eikä siellä alkanut vaikus kuuppi-eventti, joka pistää Starsi vähän juntturaan. Ja näköjään minun kuningasrouva ei mennyt showena, vaikka minä sen painoin. Voi silmä. No ei voi mitään, eihän noille, jos lagittaa, niin sit lagittaa, mut painoin kuitenkin hyvät 10 sekuntia ennen timerin loppumista. Eipä siinä, käydään tauolla ja toivotaan, että lagi on siihen mennessä kadonnut, niin päästään jatkaan sitten ilman ongelmia.